Joo, tässä taas. Reserviläisliiton mukaan jopa 10 000 sen jäsentä voisi hankkia taistelijan perusvarustuksen aseineen kotiinsa, jos tässä helpotetaan kustannuksia ja kaikkea muita sinänsä. Eli tässä tulisi sotilaskäyttöön soveltuvat varusteet ja aseet tulisi löytyä reserviläisten kotoa. Eli tässä on pieni muutos nähtävästi tulossa. Malli olisi Ukrainasta sinänsä, kun venäläiset hyökkäys, niin ne ei ennättänyt saada kunnolla niin kuin liikekannalle panoa ja aseistusta jaettua. Sinänsä venäläiset pääsivät etenemään ennen kuin ne sai rivit kuntoon ja muita vastaava. Tosin venäläisten tunarointi auttoi aika rajusti asiaa. Mutta ongelma on siinä, että Venäjä voi oppia näistä asioista, ja sitten jos tulee Suomen tilanne, niin meillä on vähän ikävä tilanne. Eli tässä vaiheessa haluttaisiin, että hei, ne jotka on reservissä ja toimintakykyisiä, nuoria vahvoja, jotka on motivoituneita ja muita, niiden aseet ja varusteet pitäisi olla heti niin kuin käden ulottuvilla, ne voisi lähteä heti hidastamaan vihollista, toimii etujoukkona, kunnes muu yhteiskunta on saatu liikkeelle sinänsä. Ja tämä edellyttää vähän muutosta sinänsä, kaikkien varusteiden ja muiden ja sitten turvallisuuden osalta ja muita, että miten tässä vahditaan sinänsä. Kun tässä on Suomen sodan ajan vahvuus on se 280 000 sotilasta. Toivon mukaan hyväkuntoisia eikä läskireserviä tulisi liikaa. Mutta aseistusta on saatava sinänsä. Eli tässä on melkoinen ehdotus sinänsä, katsotaan miten se tässä vaiheessa meni. Ja oli se siinä, että reserviläiset kun osa harjoittelee itse ja muita pitää yllä ampumataitoa ja niin päin pois. Se olisi aika hyvä sinänsä. Ja ynnä muita peruskuntoa ja niin päin pois. Tämä pitäisi kannustaa niin kuin Suomessa oikeasti etupäisesti tämä tapahtus. Pelkästään kansan terveyden kannalta. Puhumattakaan siitä, että poliitikot ymmärtää, jos Suomen vallataan, niin ne on siellä Siperiassa tai telotettuna. Eli tämähän on Suomen asekulttuurissa mielenpaikka. Me ollaan tietyllä tavalla vasemmistolainen siinä, että hei, kansalaiset ei saisi kantaa aseita, niin tekee vaarallisia asioita niillä sinänsä. Mutta toisaalta meillä on Venäjän naapurissa, kaikki miehet pitäisi olla koulutettuja, ainakin merkittävä osa ja osa naisistakin, että ne on koulutettu aseisiin, että ne osaisi puolustaa meitä poliitikkoja ja muita Suomeakin sinänsä, kun homma menee sotkuseksi. Eli onko tässä muutosta tapahtumassa? Jos nämä 10 000 reserviläistä saa aseita ja muita vastaavaa. Muutkin reserviläiset, jotka on aktiivisessa käytössä, sanoo, että hei, eikö meidänkin pitäisi saada aseita, että meillä olisi käytössä ja muita vastaavaa. Tuleeko tässä muutos suomalaisten aselakeihin, mitä saa? Onhan meillä metsästysaseet ja muita, ja pitäisi vahtia sinänsä. Löysätäänkö näitä ja katsotaan, että okei, ehkä sitten pitää olla enemmän aseita ihmisillä käytössä ja sinänsä. Ja se sitten aloittaa kulttuurin muutoksen. Jos yhä enemmän reserviläisillä ja kaikki armeijan käyneillä olisi aseita kotona. Ei välttämättä sotilas- tai metsästysaseita, vaan myös muitakin sinänsä, mitä voi tarvita. Riippuu kai, että jos tilanne alkaa näyttää ikävältä ja muita, niin sitten ruvetaan harkitsemaan. Ja miten kauan kuluu, että tämä alkaa muuttaa enemmän ihmisten käytöstä? Satoja tuhansia äänestäjiä, joilla on aseita kotonaan, tai jotka haluaa sellaisen. Se alkaa tuntua poliitikoissa se paine siinä vaiheessa. Ja se voi sitten aloittaa kulttuurillisen muutoksen ja ase- ja lainsäädännöllisen muutoksen sinänsä. Alkaako tapahtua niin kuin amerikkalaiset tyylinen, että okei, annetaan sitten aseita ja ihmisille oikeuksia jossain määrin käyttää sitä. Vaikka Suomessahan oli korkeampaa oikeutta, se tapaus meni, kun toinen mies murtautui moottorisahalla asunnon sisään, niin sen sai ampua. Se piti korkeammassa oikeudessa käydä, että se tulkittiin itsepuolustukseksi. Mutta nyt se on ainakin päätetty. Alkaako pian tapahtua muutakin tällaista? Eli ihmiset aseistautuu. Tietysti hyvässä, pahassa ja rumassa. Rikolliset varmaan ja epämääräiset ihmiset pyrkii varmasti hyödyntämään tätä. Mutta siinä vaiheessa tavallisestikin ihmiset, jos varsinkin yhteiskunnan murros rupeaa tapahtumaan niin kuin Ruotsissa, jossa oikeasti jotkut ehdottaa armeijan käyttöön ja sitten aseen käytön ja aselakien löysintämistä, että ihmiset vois puolustaa itseään, toisiaan ja omaa omaisuuttaan. Katsotaan, mitä tulee tapahtumaan. Jotain on muuttunut ja muuttuu koko ajan. Katsotaan, minkälainen malli tulee. Ukrainasta ainakin. Siellähän viimeisellä hetkellä ennen sota-alkua annettiin lupa, että kaikille aseita ja muita vastaavia käyttöä, että aseenkantoja ja niin päin pois. Sanahan. Alkoiko tässäkin Suomenkin muutos asekulttuuriin ja aselainsäädännön osalta? Onko meillä kaikilla kohta lupa kantaa aseita tuolla kaapissa? Aika kertoo. Tässä kaikki. Jatko.